Tänään mun 2 kaveria pelaa Stumble, niin tässä me nähdään se niitten Progress Endless peli, mihin mä voisin... Ei sit pelejä. Joo. Meillä on sitä aika huonot emotet. Tai mulla. No meillä on aika samat. Molemmilla on kyllä pallo. Mulla on nyrkki ja silleen. On potku. Nyt kuvataan tuohon hakkelyyn puhelinta. Hei tiisissä. Tiisissä. Oho. Sä oot. Ei enää nyt nyrkkeillä. Joo. Kaikki kunnon pelaajat kyllä pelaa kaikki näppäimistöllä ja tietokoneella. Niin, Mutta me pelataan nyt puhelimella. ei se nyt nyrkkeillä enää. Joo. Näkymätön, moikka! Kakkevoi. Siis painavaa mua. Hei, älä mene. En mä mene. Iiu. Gate. Näinkö sä edes? Joo. Ah, oh no. Mä pääsen aina näistä. Mä oon sitä toi hakkeliyörä on mua parempi. Mä lipsahin. Älä lopeta vielä. Vedetään toinen. Sitten vielä toinen roundi. Tee se parti. Eli se hakkaa. Eli sillä kun piiska kädessä se hakkaa. No. Ei sitten. Mä menin väärään. Otetaan 3, jos sisukit tulee. Se tup. Tuu. Ei oo tullut. Mun kanavalla tulee varmaan erikseen se tupin esittelyvideo tänään. Tuleeko tänään? Ja toi. Itse nyt voidaan alkaa kuvaa kenen toisen tyypin kännykkällä. No miksi Eli mun tää kenen kännykkä mä nyt kuvaan, niin se ehkä, mä teen ehkä sen kautta tämän, tai sit myös ton kenen mä äsken. Toi setup-esittely. Nyt lähdettiin video. Ei saa. Joo, mä laitan nopea ton näppäimistä sivuun. What? No noin. Kännykkä on rikki. Ai se ketään kiinnostaa. Sitten kommentteihin tulee tyyliin, että... Tai laittakaa kommentteihin, että... Leipä tullut kommentit pois. Aina takas. Voita ainakin. Ja muistakaa myös tykätä videosta ja työtkaa kanavaa. Niin, mutta hei, 30 tilaa ja nyt saadaan spessu. Se on yhdestä tilaista kiinni. Aina kuvaushetkellä ainakin. Popluka tuli. Se on mun kaveri. Miksi Hacker Y? Miksi? Ei siis. Mutta niinku mut sitten muistakaa tilata silti vaikka on yli 30 tilaa. Niin, sit seuraava spessu tulee varmaan... 50 vaan. Niin 50 ja sit tulee 70 ja sit tulee 100. Niin, koska pitäähän jos... Hei, voitko tilata Jon Kaka? Ei ku Jon, en muista kumpi oli. Niin se on mun yksi kaveri ja kannattaa tilata sen kanava. Ei Mitä toi siis. yksi randomi tienkaan? Ei siis. Mitä toi yksi tyyppi on toilla? Oikeesti edes. Se nyrkkäsit poplukaan. Okei, lopetetaan. Ketä on Papluka? Ketä Papluka on? Oh. Miksi sä itkit? Nyt te molemmat itkätte. Hei. Epa, kännykkä mun naamasta. Se liikkuu aina sille, minne sun katsekin menee. Eikä Se on mennä pakkoon sitä. Ees nyt ei nyrkkeitä, me päästiin pidemmälle joku äsken. No äsken me päästiin kyllä aika lyhyellä. No varmaan kun kappeessa. No mulla lipsahti. Kuumessari on niin lipsahtaja ihminen. Mulla välillä vähän lagaa myös. Nyt katsotaan lakaksi kun taas pelissä. Äsken lagas yhdessä kohtaa. Ees nyt ei nyrkki. Mä taidan. Ei popluka! Popluka! Jatketaan vaan peliä. Popluka tippui. Ei tippunut. Popluka! Se pääsi. Mäkin pääsin! Paplukaa. Yes! Ei siis. Se tönäsi mua. Ei siis. Tippuko? Nyt
19. Aika vielä lyhyellä. Niin, mutta no tiedätkö, että mä oon aika huono tässä pelissä. Niin. Nyt melkein tippuu. Tip. Sä melkein tipuit äsken. Ei! Popluko tippui. Tippuko? Tippu. Popluka elis. On. Se. Mistä meni tää äsken laaseli? Kävikö mennään? Kävi! Kappe tippus. Ei Miten sä? Siis... Tämä tyyppi voitti tässä. Katsotaan taas piiskat. Hän antaa piiskaa. Eli muistakaa tehdä kanava ja jokaisen videosta. Se olisi moro.